Kello elää omaa aikaansa tuossa, mutta mun kello, jonka pitäisi olla ajassa, sanoo, että kello on tasan 5 juurikin nyt, joten voimme aloittaa. Ja hei myöskin sinne streamin puolelle. Ja kestävä liikkuminen ja sen merkitys minulle, kaupungille ja maapallolle on tänään meidän luennon aihe. Ja kyseessähän on tosiaan koko syksyn kestävä luentosarja, ja tämä on sen toinen osa. Ja viime kerralla me käsiteltiin ilmastonmuutosta ja sitä, että mitä se vaatii meiltä ja ennen kaikkea kaupungilta nyt lähivuosina, niin me käsiteltiin sitä hiukan yleisemmällä tasolla, ja nyt lähdetään sitten palastelemaan tätä aihetta kerta kerralta, vähän niin kuin yksi elämän osa-alue kerrallaan. Ja tänään me puhutaan liikkumisesta, käsitellään eri liikkumismuotoja, niiden etuja, niiden haittoja, miten tamperelaiset liikkuu nyt ja miten meidän pitäisi liikkua lähitulevaisuudessa. Ja mä oon tosiaan Jannika Brander, mä oon toimittaja ja mä juonnan tämän tilaisuuden ja pidän tässä vähän muutenkin lankoja käsissäni, jotta riittää aikaa keskustelulle ja jaan puheenvuoroja. Ja meillä on täällä 2 puhujaa tänään, eli ensinnäkin on Sanna Ovaska Tampereen kaupungilta, hän on projektipäällikkö ja hän aloittaa, ja sä puhut enemmänkin tällainen niin kuin kaupungin näkökulmasta siitä liikkumisesta ja sen tulevaisuudesta. Ja sitten siellä eturivissä on Mikko Peltsi-Peltola, Ylen toimittaja, jota olen teininä kovasti jo fanittanut. Ja sä oot tunnettu tämmöinen luontoihminen ja innokas arkiliikkuja, ja eikö tämä arkiliikunta nimenomaan ole sulla se näkökulma, josta puhut? Ja tehdään samalla tavalla kuin viime kerrallakin, eli annetaan meidän puhujien molempien pitää ensin esityksensä, joka kestää heillä noin puoli tuntia per esitys. Ja jos siinä esityksen aikana tulee sellaisia kysymyksiä, että ette vaikka näe kunnolla jotain lukua, jonka haluatte tarkistaa, tai ette ymmärrä jotain termiä, niin kysykää sellaiset jo esitysten aikana, ja tämä tiedoksi myöskin sinne striimiin, niille, jotka katsoo Työväenopiston YouTuben kautta, että tämmöisiä niin kuin esitysten sujuvuuteen liittyviä kysymyksiä ja huomioita saa esittää jo esitysten aikana, mutta säästellään ne varsinaiset kysymykset ja keskustelu näiden esitysten jälkeen, ja viimeinen puoli tuntia noin 6:30 sitten pyhitetään sille yhteiselle keskustelulle ja kysymyksille. Ja sen pidemmittä puheitta, mä annan nyt sitten Sannalle puheenvuoron. Ole hyvä. Jes, kiitoksia. Tervetuloa munkin puolesta sekä striimiin että tänne Sampolaan. Eli tosiaan Sanna Ovaska mun nimi, ja Tampereen kaupungilla työskentelen liikennejärjestelmän suunnittelun yksikössä. Kestävän liikkumisen parissa ehkä se on kaiken sen edistäminen, kaiken mitä mä työkseni teen, niin se on ehkä se yhteinen nimittäjä. Mutta lyhyesti ekaksi mitä ajattelin tänään teille puhua, pikkasen jatkoa viime kerran luentoon, niin vielä keskityn siihen, että mikä sen liikenteen merkitys on siinä ilmastonmuutoksessa sekä Tampereella että yleisesti Suomessa. Ja sitten, että millaisia tavoitteita Tampereella kaupunkina on liikkumiselle ja liikenteelle, miten me nyt liikutaan ja miten meidän tulisi liikkua tulevaisuudessa. Ja ehkä sitten vielä lopuksi vähän pohdintaa seuraavakin esitystä varten, että miten me liikutaan ja toisaalta sitten millaisia mahdollisuuksia muutoksiin löytyy, jos tarkastellaan meidän nykyliikkumista. Mutta millaiselta näyttää vähän ketkä viime kerralla oli kuunteleen, niin pikkasen asiaa sivuttiin, että mistä suomalaisten kotitalouksien hiilijalanjälki muodostuu, eli se ilmastovaikutus. Ja siellä nyt aika isona lohkona näkyy yksityisajoneuvojen käyttö. Siitä se oikeastaan se liikenteen hiilijalanjälki tulee enimmäkseen, toki kaikki muukin liikkuminen, mutta sitä autoilua se enimmäkseen on. Ja se on suunnilleen 1/4 keskimääräisen. Me ollaan toki jokainen erilaisia, mutta keskimääräisen suomalaisen hiilijalanjäljestä. Eli jos mietitään, mistä se meidän ilmastovaikutus tulee, niin karkeasti voi ajatella niin, että 1/4 on sitä liikkumista, 1/4 asumista ja energiaa, 1/4 ruokaa ja 1/4 kaikkea muuta kuluttamista.
jos vähän pyöristellään. Eli se on semmoinen lohkojako. No sitten toinen tapa lähestyä samaa asiaa, mikä on liikenteen merkitys ilmastonmuutokselle, niin on katsoa Suomen liikenteen ilmastopäästöjä tai ehkä vielä, että mikä on sen autoilun vaikutus ilmastonmuutokselle. Tässä tämä kuvaaja näyttää Suomen liikenteen ilmastopäästöt ja siellä toi alalaidan sininen osuus on sitten, mikä on henkilöautojen osuus. Ja tässä nyt nähdään tilanne vuodesta 1990 vuoteen 2020 aika muuttumattomana. Se on se palkki tuolla alalaidassa pysynyt, vähän näkyy tuolla laskua, kun autot on tietenkin, autotekniikka on muuttunut vähän päästöisemmäksi. Mutta aika merkittävän osuuden se henkilöautoilu ja yksityisautoilu muodostuu. Tossa, jos joku ihmettelee, että miksi tuolla toi lentoliikenne on pieni raita tuolla yläkulmassa, niin tässä on nyt vain kotimaan lentoliikenne, eli sen takia näyttäytyy vielä noinkin pienenä. Jos sitten taas ajatellaan niin kuin yksilön kannalta, niin hiilijalanjäljessä lentoliikenne voi toki olla isokin osuus, jos lentelee paljon. No sitten Tampereella tilanne on aika samanlainen. Liikenne on noin 1/4 Tampereen päästöistä, ilmastokasvihuonekaasupäästöistä. Ja viime viikolla ehkä mainittiinkin, että tosiaan että Tampereen tavoite on olla hiilineutraali kaupunki 2030. Siihen ei ole enää paljon aikaa ja päästöjen tulee erittäin merkittävästi tietenkin laskea ja erityisesti, että päästään siihen tavoitteeseen, niin liikenteen päästöjen tulisi laskea. Ja tuossa kun näkyy noita pylväitä, niin siellä näkyy nuo siniset palkit, kuvaa niin kuin Tampereen kokonaisilmastopäästöjä. Ja siellä on aika kiva kurvi kuitenkin niin kuin oikeaan suuntaan, eli vuosien edetessä päästöt pienenee. Mutta sitten nuo punaiset palkit tuolla kuvaa liikenteen osuutta ja siellä se tilanne on aika muuttumaton. Eli mä oon tuohon kirjoittanut, että liikenteen päästökehitys jumittaa, eli siellä se vielä ei olla niin mukavasti sillä laskuuralla kuin toivottavaa olisi. Ja tietenkin jokaisen niin kuin matkan ja liikkumisvalinnan tai jokaisen matkan takana on liikkumisvalinta. Tervetuloa. Ja me keskimääräiset tamperelaiset tehdään reilut 3 valintaa päivässä, eli 3 matkaa päivässä. Ja noin 37 kilometriä liikutaan päivässä. Toki se jakautuu sitten, välillä tehdään pitkiä reissuja ja välillä ei liikuta ollenkaan, mutta keskimäärin ton verran valintaa on jokaisessa päivässä. Kaupungin tehtävä on tietenkin luoda semmoisia olosuhteita asukkaille, että ne kestävät kulkutavat, eli joukkoliikenne, kävely, pyöräily, muu omin lihasvoimin liikkuminen olisi houkuttelevaa ja kaupunki niin kuin kutsuisi siihen, ihan se ympäristö kutsuisi tekemään niitä valintoja. Ja tietenkin, että joukkoliikenneyhteydet olisivat toimivat ja houkuttelevat. Ja tuosta ehkä vielä mielenkiintoista tuosta noin 3 matkan päivätahdista on se, että kun työmatkat vähenee, tehdään etätöitä, niin sitten toisaalta meidän vapaa-ajan ja tämmöiset ostosmatkat ja muut lisääntyy. Eli se ihan Suomessakin on tapahtunut, ei vain Tampereella, vaan yleisesti tapahtunut niin, että kun meillä jotkut matkat vähenee, niin sitten me vähän tupataan, liikkuu jotain muita matkoja enemmän että ehkä semmoinen liikkuminen on semmoinen perustarve, mikä meillä on. Ja nyt tässä kun näitä lukuja sanon, niin ehkä tässä kohtaa kun muistan, niin sanon, että nyt Tampereella ja valtakunnallisesti meillä nämä luvut on vuodelta 2016. Meillä ei valitettavasti ihan niin kuin uusinta. Ensi vuonna vasta saadaan näin kattavasti taas sitten ihmisten liikkumisesta tietoa. Eli nyt tässä esimerkiksi koronan vaikutus
ei näy. Ehkä voidaan ennakoida ja muiden lukujen valossa arvioida, että vaikutus ei loppujen lopuksi tule olemaan niin merkittävä, että se tasaantuu sitten meidän tavat aika ennalleen monessa asiassa. Toki tässä ajassa, niin kuin valitettavan hyvin tiedetään, niin on todella paljon kaikkea epävarmuutta, mikä varmasti vaikuttaa liikkumiseen ja muihin valintoihin. No sitten vielä lyhyesti, että miten tosiaan vuonna 2016 on liikuttu ja mikä olisi tavoitteena, jotta päästäisiin meidän ilmastotavoitteisiin, miten olisi toiveena, että kaupunkilaiset liikkuu, niin tällä hetkellä autoilun osuus on noin puolet ja kestävien kulkutapojen, kävelyn, pyöräilyn, joukkoliikenteen sitten toinen puolisko. Ja sitten toivotaan, että noin kolmannekseen vähenisi nämä automatkat, tai kolmas osa tuosta niin kokonaisuudesta, ja sitten tietenkin muut matkat lisääntyisi. Tässä on huomionarvoista se, että Tampere on tosi voimakkaasti kasvava kaupunki, eli myös toi niin pallon koko kasvaa, koko ajan matkoja tehdään tänne, muuttaa 3000 uutta asukasta vuosittain, eli matkoja tehdään koko ajan enemmän ja enemmän. Ja kasvavassa kaupungissa niin liikkuminen ei ihan jo tilankäytön kannalta voi perustua niin vahvasti siihen henkilöautoliikenteeseen. Vaikka ihan jos jättäisi ilmastoasian huomioimatta, niin on monia muitakin syitä sitten lisätä kestäviä kulkutapoja. Tässä kokoelma siitä, miten kaupunki näkee asiaa, millaista liikkumista ja liikennettä me halutaan kehittää ja mitkä niitä teemoja ja tavoitteita on. Niin kuin tässä nyt mainittu, tuolla tuo hiilineutraalisuustavoite on tietenkin keskeinen, mihin liikenteellä ja liikkumisella voidaan vaikuttaa, mutta sitten tietenkin haetaan mahdollisimman tehokasta liikkumista. Se voi olla tehokasta niin kuin tilankäytön kannalta, resurssien kannalta, nopeata, toimivaa. Ihmisten pitää päästä niihin paikkoihin, mihin tarve on, ja tavaroiden pitää liikkua. Sitten turvallisuus on tietenkin keskeinen näkökulma. Tavoitellaan sellaista kaupunkia, missä kaikki voi turvallisesti liikkua, vaikka oppilaat ja lapset koulumatkoja itsenäisesti. Aktiivisuuteen ja hyvinvointiin kannustavaa liikkumista, mistä varmaan kuullaan tänään vielä lisää. Sen lisäksi tasa-arvoisuutta liikkumiseen, että millaisia liikkumismahdollisuuksia eri ikäisille, eri taustaisille ihmisille on, miten esimerkiksi kaupunki toimii ilman autonomistusta. Tamperelaisista kotitalouksista reilut 40% on autottomia, eli ei ole tosiaan kyse mistään marginaalijoukosta. Ja sitten tietenkin kaikki muut ympäristöasiat kuin ilmastonmuutos, nämä menee aika pitkälle ihan käsi kädessä. Me edelleen meillä on muutkin ympäristöongelmat hoidettavana, on monimuotoisuuden turvaaminen ja viherympäristön turvaaminen ja ilmanlaatu, katupöly, tämän tyyppiset asiat. Eli ehkä tästä niin kuin mikä semmoinen keskeinen asia on se, että liikkumistakaan ei voi kehittää niin kuin vain yhdestä näkökulmasta käsin. Monet asiat menee käsi kädessä, samanlaiset ratkaisut vievät näitä kaikkia tavoitteita eteenpäin, mutta ei voida ajatella vaikka niin, että joku yksi asia, kuten sähköautot, sitten ratkaisisi kaikki liikkumisen haasteet, koska sähköautot vie ihan sen saman tilan kaupungissa kuin muutkin autot, ja ei me sen enempää liikuta, jos me kuljetaan sähköautolla, tai niin kuin liikuta aktiivisesti, jos me kuljetaan sähköautolla. Tässä vielä tästä tilan tarpeesta, ehkä moni on nähnyt muista kaupungeista samantyyppisiä kuvia, eli vielä Tampereella ehkä toi aika kapea kannas, millä meidän keskusta sijaitsee, niin kaipaa ratkaisuja tehokkaaseen
tilatehokkaaseen liikkumiseen. Oliko se 3000 muuttovoitto vai? Joo, mun mielestä se on. Joo. No sitten niin kuin tosiaan sanoin, että kaupungin tavoite on tietenkin luoda niitä mahdollisuuksia liikkua kestävästi, liikkua joukkoliikenteellä ja omin voimin. Tietenkin kaiken ehkä semmoinen pohja on, että miten se kaupunki rakentuu, missä on palvelut, missä on asuinalueet, millaisia matkojaan joutuu kulkemaan tai pääsee kulkemaan, että se elämä niin kuin toimii siinä kaupungissa. No sitten tietenkin, että millä pääsee kulkemaan. Joukkoliikenne, ratikka nyt on tämä meidän isoin ponnistus ollut tässä ja sen rakentaminen jatkuu, mutta yhtä lailla sitten viihtyisän kävelyympäristön ja esteettömän kävelyympäristön rakentaminen, pyöräilyn uudet mahdollisuudet nyt vielä on kesken, esimerkiksi toi Hervannasta tänne keskustaan uuden tai parannetun väylän rakentaminen pyöräilijöille. Mutta sitten tietenkin kaikki ehkä vielä tämmöiset uudemmat liikkumisen palvelut, mitkä niin kuin ei ole niin selkeästi kaupungin käsissä, että millaisia liikkumisen palveluja syntyy ja miten kaupunki voi niitä olla mahdollistamassa, vaikka erilaisia kyytipalveluita semmoisille alueille, missä joukkoliikenteen tarjoaminen ei ole kustannustehokasta. Ja mä kokosin näitä pikkasen viime viikolla, kun kuuntelin sitä luentoa, niin nousi esiin, että miten kaupunki on koonnut näitä liikkumisen toimenpiteitä eri toimenpideohjelmiin, niin kokosin ne vielä tässä, jos joku haluaa tarkemmin tutustua. Eli meillä on se hiilineutraalisuustiekartta, missä on paljon liikkumisen toimenpiteitä ja sitten on vielä muitakin ohjelmia. Kaupunki luo mahdollisuuksia, mutta sitten tosiaan jokaisen matkan takana on aina sitten se ihmisen valinta siitä kulkutavasta ja tietenkin semmoisia valintoja asuinpaikasta, mitä ei tietenkään pääse ihan valitsemaan sillain aina juuri sen liikkumisen näkökulmasta pelkästään tietenkään, mutta on valintoja, mitä tehdään harvoin, mitkä on tosi merkittäviä, ja sitten on niitä arkisia valintoja, että miten nyt vaikka tänne saavun tai kuljen. Ja ilmastovaikutuksia, jos ajattelee, niin ne pitkät matkat, vaikka täällä Tampereen seudulla semmoiset seudulliset työmatkat on sen kannalta ehkä ne niin kuin kaikkein merkittävimmät, mutta niin kuin tuossa muutama kalvo sitten näytin niitä tavoitepalluroita, johon meillä totta kai monia muitakin syitä liikkua kestävästi kuin pelkästään ilmasto ja silloin vielä semmoiset lyhyet matkat nousee vielä keskeisemmäksi vaikka oman hyvinvoinnin kannalta ja sitten sen kaupungin viihtyisyyden. Ja toki ilmastovaikutusta niilläkin on. Ja lyhyisiin matkoihin ehkä sitten se omin voimin liikkuminen on se ratkaisu ja sitten pidempiin tulee heti sitten joukkoliikenne ja erilaiset eri liikkumistapojen yhdistämiset kyseeseen. Ja mä en ole tässä tarkoituksella määritellyt, että mikä on pitkä matka ja mikä on lyhyt, koska se on tietenkin jokaisen oma tuntemus, mikä se on, mutta ratkaisut varmaan aika samantyyppisiä. Ja sitten tietenkin itsestään selvänä, että kun autolla kuljetaan, niin sitten mikä se auton käyttövoima on. No sitten ehkä vielä vähän näistä että miten me liikutaan eri mittaisia matkoja. Ja tuolla toi keltainen osuus kertoo aina, että mikä on henkilöautoilun osuus ja sitten muut sininen kertoo kävelyn ja sitten toi seuraava punainen pyöräily ja toi
viininpunainen joukkoliikenteen. Ja tuolla ihan toi reunimmainen palkki, siinä on alle kilometrin matkat. Niistä me vielä niin kuin kävellään valtaosa. Tämä on taas sieltä vuodelta 2016 tamperelaisten liikkumista. Siellä reilu 10% on automatkojen osuus ja suurin osa kävellään. No sitten kun pikkasen matkan pituus lähtee kasvamaan, kävely tipahtaa alle puoleen. Toisaalta pyöräily kasvaa sitten vaihdetaan pyörään, kun on 1-2 kilometriin matkoja, mutta kasvaa automatkojen osuuskin aika isoksi. No sitten kun mennään 2-3 kilometrin matkoihin, niin sitten autoilun osuus on jo yli puolet meidän tekemistä matkoista. Ja tämä sitten mitä enemmän tulee kilometrejä, niin 3-5 kilometrin matkoista niin enää kävellään 13% ja pyöräillään 8%. Toki sitten siellä joukkoliikenteen osuus kasvaa. Samaan aikaan kuitenkin tiedetään, että pyörä on aika nopea kulkutapa kaupunkiympäristössä, että aikaa ei välttämättä näillä valinnoilla aina säästä, että aika paljon on semmoisia niin kuin tapoja, toki ei aina ei ole mahdollisuutta monesta syystä, mutta mä uskon, että noiden palkkien takana on myös paljon niitä mahdollisuuksia, jolloin voidaan valita joku muukin kulkutapa. Tampereella noin 80 000 ihmistä asuu noin vartin pyörämatkan päässä keskustasta. Toki kaikkien matkat ei suuntaudu keskustaan, mutta sillain kuvaa, että niitä lyhyitä pyörämatkoja tai kävelymatkoja on aika monen arjessa tarjolla. Työmatkat tietenkin yksi semmoinen hyvin arkinen keskeinen osuus näistä matkoista. Noin 10 kilometriä on täällä työmatkojen pituus. Mutta kiitoksia mun puolesta jatketaan eteenpäin. Kysykää tosiaan, jos. Joo, ja jos kaikki ei kuulu, niin täältä tuli esityksen aikana kysymys, että tarkoittiko se 3000 uutta asukasta vuodessa siis muuttovoittoa, niin eikö se ollut niin, että se tarkoittaa yes? Okei. Ja saastellaan tosiaan keskustelu vielä sitten, kun Peltsi on oman esityksensä vetänyt, mutta ole hyvä, tänne vaan. Haluatko tämän vanhanaikaisen kasvun? Kyllähän tämäkin on ihan moderni väline. Joo, hyvää päivää. Oli mielenkiintoisia lukuja ja ajatuksia, mitä Sanna esitti tuossa, ja jotenkin itsekin monessa suunnassa samoilla linjoilla. Kestävää liikuntaa aiheella, ja siitä kun puhutaan, niin pitää tietysti ensin miettiä, että mitä se kestävä liikunta on. Mä jotenkin itse näen sen, että sellaisena, että mitä vähemmän se kuormittaa mitään muuta kuin omaa fyysistä kestävyyttä, niin silloin se on kestävämpää. Ja mä voisin muutaman sanan kertoa omista taustoista tähän alkuun. Se ehkä vähän avaa, että minkä takia mä oon ylipäätänsä kiinnostunut liikenteestä ja terveisiä myös sinne kotikatsomoihin. Mulla on siis se tausta, että meillä on 60-luvun lopussa ja 70-luvun alussa edesmenneellä vaarilla ja isällä on ollut autokoulu kotona, ja koko pieni ikä meillä on kotona paljon puhuttu liikenteestä, tai itse asiassa hyvin paljon. Vaikkei en itse ollut elossa sen autokoulun aikana, niin se oli kyllä isällä kovasti puheissa, ja hänhän on ollut aina semmoinen hyvin perinteinen automies, oikein niin kuin stereotyyppinen. Autot ensin ja kaikki muut sitten perässä. Ja se olikin hänelle kova paikka, kun hän huomasi, että esikoispojasta tulikin polkupyöräintoilija, ja ei se auto ollutkaan se ainoa kulkuväline. Ja mä kyllä mielestäni olen tässä vuosien varrella ihan kohtuullisen hyvin kyseenalaistanut näitä hänen näkemyksiään siitä,
että kuka tuolla tieliikenteessä hallitsee ja mitkä kaikki siellä on ihan oikeita liikkumisvälineitä. Ja sitä kautta on tämä liikenne ollut aina semmoinen kiinnostava elementti. Ja meillä painitaan Helsingissä ihan näiden samojen ongelmien kanssa, mistä äsken kuultiin täältä Tampereen näkökulmasta. Sosiaalisessa mediassa keskustelu on hyvin kiivasta ja se oikeastaan kaikkialla hyvin kiivasta, että liikennepsykologit varmaan osaa tarkemmin kertoa, että mikä siinä liikenteessä on niin kamalan tärkeää, että se sisältää tabuja ja että siitä ei voida keskustella koskaan niin kuin normaalilla tavalla. Mun puheenvuoro on yleensä aika kokemuspohjasta ja tällaista kansanlähtöistä. Mulla ei ole lukuja, kun mulla ei ole tutkijataustaa, vaan toimittajana Yleisradiossa ja sitten teen kaiken näköistä muuta, kuten julistan polkupyöräilyn ilosanomaa. Mä jotenkin näen, että kulkumuodot voidaan jakaa kahteen ryhmään. Ne muodot, missä oma voima on se liikkumisen tuotantoväline ja sitten se toinen on se moottorin voima. Ja mä olen itse hyvin vahva oman voiman käyttäjä. Mä pyrin kulkemaan kaikki mahdolliset matkat, mitä vaan suinkin pystyy, niin semmoisilla välineillä, joissa voima tuotetaan itse. Tänne toki tulin tänään junalla, mutta jos olisi ollut aikaa enemmän, niin no en tiedä, olisinko lähtenyt nyt fillarilla, se on aika pitkä rupeama, mutta on sitä aika pitkiä matkoja joskus tullut pyöräiltyäkin. Ja sitten on tietysti tuo moottorivoima ja mä tuun tässä puheenvuorossa kritisoimaan tai hämmästelemään tiettyjä autoiluun liittyviä asioita, mutta yritän tehdä ne suurella lempeydellä. Meilläkin on kotona nimittäin auto. Se on biokaasuauto, josta keskustelu on nykyään ollut kyllä mun mielestä luvattoman vähäistä. Että musta tuntuu, että kaikki puhuu vain sähköautoista. Pyöräilyssä ja kävelyssä, jotka nyt menee tietysti tähän muotoon, tuotetaan liike omalla voimalla, on etuja kyllä valtavasti. Ja tässä kohtaa aina kun hehkutetaan pyöräilyä ja mietitään sitä, että voidaanko osa matkoista, mitkä on tehty mahdollisesti ennen autolla, niin korvata pyöräilyllä ja kävelyllä, niin kun mä mainitsin tuosta tulehtuneesta ilmapiiristä, niin täytyy muistaa, että mä en tarkoita tällä puheenvuorolla sitä, että kaikkien pitäisi jättää autot pois ja mä en myöskään vihaa autoja. Se ei tarkoita sitä, että sinä, joka kuljetat 38 betoniporsasta päivittäin 10 kilometrejä, niin ei sitä tarvitse tehdä polkupyörällä. Kyllä sen voi edelleen tehdä ihan sillä autolla millä ennenkin. Ja muutenkin mä jotenkin ajattelen, että menkööt kukakin millä ikinä haluaa, kykenee ja pystyy, mutta että pyrin tuomaan tavallaan tämän pyöräilyn ihanuuden ja kävelyn ilosanoman, että jos joku vaikka hiffaisi, että hetkinen, voisiko toi olla mun kulkuväline. Niin kuin äsken kuultiin, niin me tehdään uskomattoman lyhyitäkin matkoja hyvin paljon autolla, koska auto on meille semmoinen tapa. Ja musta tuntuu, että me ihmiset ollaan vuosikymmenten saatossa, kun kaikki automatisoituu ja ruokaa ei tarvitse enää hakea kaupasta, kun se tuodaan kotiin ja näin poispäin, niin me ollaan ehkä laiskistuttu sen verran, että mitä helpommalla me päästään ja mitä vähemmän pitää itseään fyysisesti rasittaa, niin se on monelle se hyvinkin ok juttu. Et pyöräilyhän on hyvin halpaa, kävely vielä halvempaa. Pyöräily toki mahdollistaa vähän pidemmät matkat kuin kävely. Mä oon itse ehkä väärä esimerkki sinänsä, että mä oon himopyöräilijä ja mä teen pitkiäkin matkoja. Mun piti muutama vuosi sitten lähteä tekemään radiojuttua frisbee-golfista 50 kilometrin päähän ja mä kysyin silloiselta esimieheltä, että sä et varmaan voi kuulemma pakottaa menemään yksityisautolla tonne juttukeikalle, että saanhan mennä fillarilla ja hän hetken katsoi, että no jos sä haluat mennä niin siitä vaan, että mene. 8 piti olla siellä paikassa ja lähdin 6 ajamaan 50 kilsaa ja olin tasan 8 paikalla. Tein juttuni pois 2 tunnissa ja pyöräilin takaisin. Kello oli 12, kun tulin työpaikalle lounaalle, 100 kilometriä pyöräilleenä, työt tehtynä. Ja tuli valtavan hyvä olo. Mä jotenkin näen pyöräilyn ja kävelyn
ja hyötyliikunnan hyvin tärkeänä osana tätä meidän nykyistä yhteiskuntaa, jossa se työ ei monesti enää ole se kuormittava asia. Toki on paljon semmoisia työtehtäviä, missä käytetään vielä fyysistä voimaa hyvinkin paljon ja mitkä kuormittaa itsessään. Silloin tietenkin se pyöräily ei ole, ehkä ihminen ei silloin tarvitse niin paljon liikuntaa kuin tämä tietoyhteiskunnassa työskentelevä, hartiat lysyssä tietokoneen ääressä istuva henkilö. Nämä terveyshyödythän on valtavia, mitä pyöräilystä ja kävelystä koituu. Jos mulla ei ole heittää lukuja, mikä on ihmisten keskimääräinen työmatka koko maata ajatellen, mutta mä olen ymmärtänyt, että suuri osa matkoista on sellaisia, jotka voisi korvata esimerkiksi fillarilla tai kävelyllä. Nyt sähköavusteiset polkupyörät on ehkä pidentäneet tätä matkaa, mitkä voisi fillarilla tehdä huomattavasti. Ja me säästettäisiin yhteiskunnassa valtavasti rahaa, jos me autoiltaisiin vähän vähemmän. Tuollaisella autolla mä muuten, ei ole sama Amazoni, mutta tuollaisella autolla isä aikanaan mut 19-vuotiaana opetti ajamaan. No onko se auto sitten, onko se aina niin paha, kun siitä puhutaan? Ei se ole, kyllähän auto on hyvä ja se on monelle ainoa ja se on monelle täysin välttämätön kulkuväline. Meillä alkaa toki kaupungeissa olla hyvin paljon talouksia ja ihmisiä, joilla jos se auto vielä omistuksessa on, niin enemmänhän se tuppaa siinä parkkipaikalla seisovan, kun et sitä käytetään. Niinhän se on meillä kotonakin, että enemmän se on siinä autokatoksessa, kun sitä käytetään. No autossahan on paljon myös pahaa. Ne on kalliita, ne saastuttaa, ne vie tilaa, ne vie meiltä liikuntaa. Ja vaikka ne on monelle tietyissä asioissa välttämättömiä, niin kun katsotaan noita tilastoja, niin me tehdään sellaisia matkoja hyvin paljon, jotka voisi korvata jollain muulla. Mä jotenkin ajattelen sen niin, että se turhan autoilun määritelmä voisi olla jotakuinkin, että jos sen matkan voisi niin kuin kohtuullista vaivannäköä käyttäen tehdä jotenkin muuten, niin silloin voidaan puhua niin sanotusti turhasta autoilusta. Olkoonkin se edelleen, että se on tapa ja kyllä mä sen ymmärrän, että on kiva lähteä esilämmitetyllä autolla räntäsateessa 3 kilometrin päähän töihin lämmitettyyn parkkihalliin. Ja meillä on naapurissa eräs rouva, joka käy autolla kilometrin päässä kuntosalilla, menee sinne 5. kerrokseen hissillä ja siellä kuntosalilla tekee alkuveryttelynsä juoksumatolla. Niin voisin tietysti ajatella, että se olisi voinut sen kilsan kävellä sinne ja kävellä ne rappuset, niin sitten sen ei tarvitsisi käyttää siinä sähköä siinä juoksumatolla. Mutta kun on tällainen tapa, niin miksi ei toimisi sitten niin? Ja kuten sanoin, niin meillä on vapaus valita, miten me asioita toimitaan. No minkä takia tämä yksityisautoilun vähentäminen on tabu? Mä muistan aikoinaan, kun olin 2000-luvun alussa Radiomafiassa ja Yle X:ssä ja meidän semmoista, silloin kun me haluttiin vähän härnätä kuulijoita, niin me aina pikkusen naljailtiin siitä yksityisautoilusta, vaikka varmaan suuri osa meidän kuulijoista sattui sillä hetkellä istumaan autoratissa, mutta se oli aina hauskaa, koska porukka suuttui aivan silmittömästi, jos edes pikkusen hipasi sitä tabun kenttää, että sanoi, että voisiko jostain kohtaa vähän autoilua vähentää, että ootteko te nyt vähän laiskoja. Ja porukka oli aivan lämpimänä ja se oli meistä hirveän hauskaa, koska se on niin kuin heittäisi bensaa liekkeihin. Ei tarvi, se on jännä. Tämä on juuri varmaan tämä niin kuin liikenteen kiihko, missä me eletään, että me ei voida edes puhua. Tule itse vetämään tätä betonimyllyä tänne Paimioon, 50 kilometriä päivässä oli fillarilla oli se ensimmäinen palaute, mikä näistä tuli aina. Ja sitten kun me pystytään käsittelemään tämä asia niin, että me voidaan edes puhua tästä asiasta kiihkottomasti, niin sitten me ollaan jo paljon pidemmällä. Tämähän on tietysti nykypäivänä aika vahva sosiaalisen median ongelma, tämä tabukysymys, että kyllä harvemmin sitten kun ihmisten kanssa keskustelee, niin ne huomaa, että niin joo, mä tosiaan menen kilsan päähän autolla ja mä oon ihan terve normaali aikuinen.
mutta sitä ei voi kävellä, koska on totuttu johonkin muuhun. No kansanterveyttä kun katsoo, niin yksi meidän pahin vihollinen on sohva ja älylaitteet, mikä ehkäisee meidän jokapäiväistä liikuntaa ja aktiivisuutta hyvinkin tukevasti. Se on hyvin pieni hetki, mikä pitkän työpäivän jälkeen, kun tullaan kotiin, kun tehdään se valinta, että lysähdänkö sohvalle älylaitteen kanssa vai lähdenkö tunnin sauvakävelylle. Ja sitten kun on lähtenyt tunnin sauvakävelylle, niin väitän, että varmasti olo on hieman parempi kuin se, että on vaan maannut tuossa sohvalla. Ja eikä siinä kaikki kunnia sohvalla makaamiselle, kyllä sekin on silloin tällöin mukavaa, mutta jos se sohva ottaa vallan, niin silloin ollaan huonolla tiellä. Ja sitten jos puhutaan lapsista muutama sana. Lasten liikuntakasvatus on tietysti yksi hyvin tärkeä osa meidän elämää, varsinkin ne, ketkä on lapsia menneet hankkimaan, kun heidät kasvattaa sellaisiksi, että he ovat tottuneet siihen, että jos haluaa jonnekin, niin pitää itse liikkua, niin silloin heistä saattaa ehkä joskus tulla liikunnallisia ihmisiä. Että vaikka meidän kaikki asiat muuttuu ja yhteiskunta on murroksessa ja mitä kaikkea muodikkaita sanoja, niin yksi asia ei ole vielä muuttunut, että ihmisen evoluutio ei ole vielä pysynyt tässä kehityksessä mukana, että me edelleen tarvitaan fyysistä liikuntaa. Kysykää kansanterveyslaitokselta kuinka paljon, mutta useita kertoja viikossa pitäisi kaiken ikäisten liikkua. Ja kaikki tutkimukset, viimeisimpänä koululaisten MOVE-mittaukset sanoo, että me liikutaan liian vähän. Kaikissa ikäluokissa. Monesti ne lapsetkin tuntuu, että liikkuu, mutta liikkuuko ne sitten todellisuudessa? Ja meillä on ainakin lasten kanssa ollut vahva liikuntatausta ja käydään yhdessä tekemässä hiihdosta ja pyöräilystä ja pallopeleistä vaikka mihin. Ja se on hieno nähdä, miten paljon ne nauttii siitä. Joskus se voi olla vesisateella pikkusen aiheuttaa semmoista murinaa siellä pienessä ihmisessä, kun pakotetaan laittamaan sadehaalaria päälle, mutta kyllä ne perinteisesti aina hyvin onnellisena sieltä tulee takaisin. No sitten mä näytän tähän loppuun pari valokuvaa, mitkä mä sain eräältä itävaltalaiselta tutkijalta Marko Hüttenmoserilta käyttöön silloin, kun tällä pyritään edistämään pyöräilyä. Tässä on valokuva tai piirros, minkä on tehnyt tuommoinen 6-7-vuotias lapsi. Semmoinen lapsi, joka on saanut kulkea koulumatkansa kävellen ja pyöräillen. Häneltä on kysytty, että piirräs koulumatkas. Sieltä löytyy puita ja kaiken näköisiä hienoja rakennuksia ja ihmisiä ja kasveja ja kukkia. No sitten vastaavasti Samuel 7V, joka on aina viety autolla kouluun, niin hän piirtää koulumatkansa näin. Niin nämä oli musta jotenkin aika pysäyttävä kuvapari siihen nähden, että mitä kaikkea lapset menettää ja toisaalta mitä kaikkea ne saavuttaa sillä, kun ne viedään jollain tavalla luonnonmukaisesti omia voimia käyttäen tuonne kouluun. Et eihän ne sieltä auton penkiltä tietysti hirveästi ulos näe. Niillä on todennäköisesti vielä joku laite kädessä, ettei tule tylsiä hetkiä. Mutta sitten kun ne pääsee itse kävelemään kouluun, menemään pyörällä, potkukelkalla, hiihtäen, potkulaudalla, ihan millä vaan, missä saadaan olla ulkona ja käyttää omaa lihasvoimaa. Ne oppii kulkemaan ihan eri tavalla liikenteessä, ne oppii pienestä pitäen jo liikennekulttuurin. Yksi suomalaisia koulun inhottavuuksia on ollut se, kun jotkut koulut ovat kategorisesti yrittäneet kieltää eka-tokaluokkalaisilta polkupyöräilyn kouluun. Nehän ei sitä oikeasti saisi edes kieltää, ne saisi vaan suosittaa. Silloin kun meidän mukula meni ekalle luokalle, niin mä rehtorilta kysyin, että mites meidän koulussa? Niin kyllä se aloitti valtavan kiemurtelun. Kyllä se kiemurteli siinä edessä. Ja sitten tuli vakuutuskysymykset, että no miten sitten, jos se lapsen pyörä rikotaan siellä koulun pihalla, että sitten sitä ei kukaan korvaa. Onneksi yleisössä sattuu olemaan yksi henkilö, joka on vakuutusyhtiössä töissä ja sanoi, että kyllä se muuten korvataan, että älkää huoliko.
Sehän sitten on tietysti eri asia, että onko se lapsi kykeneväinen, onko se liikenneympäristö ja infrastruktuuri turvallinen ja niin poispäin, onko se saanut kotoa riittävän kasvatuksen, että se voidaan lähettää turvallisesti yksin kouluun pyörällä eka-tokaluokkalaisena. Se on eri asia kuin se, että kategorisesti kaikilta kiellettäisiin pyöräily kouluun. Ja meidän sitten se oma opettaja sanoi, että kuule Mikko, että jos mä ymmärrän, että sä aiot tota sääntöä rikkoa sun omien lasten kanssa, niin se on ihan ok. Ja omat lapset meni kyllä kouluun pyörällä jo ekalla luokalla. Tosin matkakaan ei ollut hirveän pitkä. Mutta nämä on aika pysäyttävät kuvaparit ja meillähän vanhemmathan monesti vie ne lapsensa kouluun autolla ja se matka voi olla ihan muutamia satoja metrejä. Helsingissä tiedän paljonkin perheitä, jotka nakkaa lapsensa siihen päiväkotiin tai kouluun ja jatkavat sitten itse töihin autolla. Toki tässä omassa äskeisessä vertauksessa ei ole koronalukuja. Että tämä tapahtui ennen sitä, että nythän moni on sitten siirtynyt etätöihin, ne ketkä ovat kyenneet, niin en tiedä sitten, että viekö ne enää lastaan 300 metrin päähän kouluun tai päiväkotiin autolla vai olisiko otettu jo jalat alle. Liikunnallinen elämäntapa yleensä, ihan mahtava tapa elää. Ei se omakaan historia aina ole ihan täyttä liikunnan hurmosta ollut. Sen voin kertoa, kun 20-vuotiaana teki noita yökerhoissa DJ-hommia, niin silloin oli mielessä kyllä joku muu kuin liikunnallinen elämäntapa. Mutta ei sitä onneksi montaa vuotta kestänyt. Että mä oon pienenä, jos mä olen johonkin halunnut, niin on ollut pakko mennä fillarilla. Ei ole ollut mitään kuljetuspalvelua, enkä mä ole sitä kotona tarjonnut omillekaan lapsille, että jos he haluavat johonkin mennä, niin saavat nähdä vähän vaivaa sinne menemiseen, että auto otetaan käyttöön sitten, jos ei muutakaan keksitä. Tämä tekee paljon energiaa ihmiselle. Mulla ei ole kokoomuksen puoluekirjaa, mutta Alexander Stubb on joskus sanonut, että tunti liikuntaa päivässä antaa 2 tuntia energiaa. Se on ihan hyvä vertaus. Kun se kaikki elämä perustuu liikuntaan, niin se poikii sitten myös siihen, että tulee syötyä terveellisesti, tulee ehkä levättyä, tulee käytettyä erinäköisiä asioita maltilla. Puhun alkoholista esimerkiksi, koska ajattelee sitten niin, että kaikki on pois siitä liikunnallisesta elämäntavasta, että se poikii niin kuin terveyttä minusta aika hyvin kaikkialle ja sen takia tämmöistä liikunnallista elämäntapaa voi hyvinkin suositella. Eikä sen tarvitse olla mitään ihmeellistä. Eräs karatea harrastava kaveri sanoi, että kuulee, että se 5 minuutin kävely on paljon parempi kuin ei kävelyä ollenkaan. Mulle moni aina sanoo, kun mä teen tosi pitkiä lenkkejä ja urheilen paljon, että kun sä teet noin ja noin paljon, no ei se mitään, ihan se 100 metrin kävelykin on parempi kuin ei kävelyä ollenkaan. Et kaikki liikunta on hyvästä ja kyllä mä väitän, että se tekee niin kuin onnellisemman elämän siitä. Jes, kiitoksia. Ja nyt mä ajattelin, että me voitaisiin koota tähän tämmöinen viisasten kerho, että siinä on yksi tuoli, oliko siellä toinen tai tosta ainakin saat, jos me tehdään tänne tämmöinen paneeli. Ja kysymyksiä saa esittää yleisöstä. Mulla on tässä muutamia ja sitten jos sä taas Tiina sieltä, jos tulee sinne YouTube-striimiin, niin heittelet sitten sieltä. Ja kun ja jos haluatte kysyä, niin mikrofoni sitten tuodaan teille, että ei tarvitse huutaa. Mutta minä nyt pidätän juontajan oikeudella nyt oikeuden ekaan kysymykseen, kun mä haluan tehdä hyvää asiakaspalvelua. Ja viime kerralla yleisöstä esitettiin tämmöinen kysymys, että kuinka pitkään kestää, että kun meillä nyt tämä ratikka on tänne tullut ja kun se ratikkatyömaa on vieläkin kesken, että se itse ratikan käyttö kompensoi ne ratikkatyömaan aiheuttamat päästöt, koska siitä työmaastahan tulee aika isot päästöt. Ja mä lupasin, että nyt sitten tällä kerralla tähän kysymykseen hankitaan vastaus. Ja Sanna, ole hyvä. Kuinka kauan pitää ratikan olla käytössä ennen kuin se on itsensä tavallaan niin kuin oikeuttanut? Jes, kiitos. Niin, sulla on se moderni mikki siellä. Kuuluu tämä varmaan. Joo, selviteltiin tätä asiaa kaupungin ilmastoasiantuntijan kanssa. Ekaksi ehkä pohjustukseksi voi sanoa, että ei se ihan niin kuin yksiselitteistä ole, että miten se laskee, että mitä kaikkea siihen lasketaan tietenkin.
niihin vaikutuksiin ja toisaalta sitten, että mikä olisi se vaihtoehto, että jotainhan ehkä pitäisi tehdä tai pitäisi tehdä joka tapauksessa. Ja esimerkiksi Tampereella, kun ratikka on rakennettu, niin sitten siihen vierelle on tullut vaikka pyöräväylää uutta. Mutta jonkinlainen sitten, kun niitä lukuja on pyöritelty, niin on saatu arvio, että ne päästöt kompensoituisi noin 2-3 vuoden liikennöinnillä, jos katsotaan suoraan niin kuin sitä autoliikenteen vähenevää määrää. Koko sen raitiotien rakentamisen, nyt tämän osuuden, mikä on jo käynnissä, niin on arvioitu olevan noin 3-4 tuhatta tonnia hiilidioksidiekvivalenttipäästöjä per kilometri, eli noin 500 tamperelaisen hiilijalanjälki. Eli 1 kilometri on 500 tamperelaisen hiilijalanjälki. Se on pieni osuus kaikesta rakentamisesta, mitä tehdään, että sillain syntyy totta kai päästöjä, mutta lopulta ei niin isoja kuin ehkä voisi ajatella. Ehkä tämä on se vastaus, se oli minusta ihan hyvä ja kansantajuinen vastaus. Oliko sulla siellä käsi liikku siihen malliin, että oliko kysymys? Niin, viimeksi tosiaan kysyin tätä samaa, niin mikä sen ratikan niin oma päästö on, ja sitten nyt on itse niin tähän ratikkaan, tännekin nyt tuli ratikalla lyhyen matkan tuossa, että on siihen mukava silloin, kun se on valmis. Mutta ennen kuin sitä alettiin kaiken kaikkiaan rakentaa, niin mietin, että miksei sähköbusseja. No täytyy sanoa, että myös sitten bussiliikennettä kehitetään totta kai sielläkin käyttövoimat, ja kyllähän silloin varmaan kun ratikkakeskustelua on käyty, niin on mietitty kaikkia vaihtoehtoja, mutta ratikalla on sitten monia muita etuja, kuten että sinne mahtuu paljon enemmän ihmisiä kuin bussiin, oli kulkibussi sitten millä tahansa, mutta samaan aikaan totta kai bussien käyttövoimat muuttuu kanssa, ja niistäkin tulee vähän päästöisempiä. Oliko kaupungilla joku suunnitelma, että oliko siis pyrkimyksenä, että kaikki bussit tultaisiin pikkuhiljaa sähköistään, kun nythän niitä on niin kuin jo muutamia linjoja? Tiedätkö tästä tarkemmin? On. Nyt en muista, en uskalla sanoa mitään tarkkaa lukua, että mikä oli monta bussia minäkin vuonna. Muistaako Tiina ehkä muistaa tarkemmin, että en tuu sanoa. Mä tarkistin tähän kysymykseen liittyen. Moi vaan, mä oon siis Leinosen Tiina ja Tampereen kaupungilla myös töissä, niin hiilineutraaleja teko- ja kehitysohjelman ohjelmapäällikköä tätä luentosarjaa järjestämässä, niin tarkistin, että tuossa Tampereen hiilineutraali Tampere 2030 tiekartassa, niin siinä oli siis tehty sellaisia laskelmia, että puolet busseista kulkisi niin kuin 2030 sähkövoimalla, sitten olisi myös biokaasua ja biodiisseliä. Että semmoista kehityssuuntaa on, mutta jos kiinnostaa, niin sieltä löytyy tosiaan siis, nyt se löytyy, tuosta tulee linkit tuolla vielä loppuun ja löytyy ihan kun hakee, niin sieltä löytyy näitä tarkempia just sähköbusseihin liittyviä laskelmia. Jatka vaan. Joo, sanon vielä semmoisen, että silloin kun valtuusto päätti, että tätä ratikkaa aletaan rakentaa, niin silloin joltakin valtuutetulta kysyin sitten, niin kun, että miksi tehtiin tämmöinen päätös tosiaan siihen sähköbussiin verraten, niin hän ei oikein mitään muuta perustetta sanonut kuin, että sinne on helpompi nousta liikuntarajoitteisen siihen ratikkaan, että onhan se niin, mutta jos se on ainoa syy niin kuin painaa kyllä-nappia, niin se tuntuu vähän niin kuin kevyeltä ratkaisulta. Pakko sanoa tällä ratikan käyttäjän näkökulmasta, että se mikä oli mulle itselleen mullistava huomata, että kun se liikkuu sillä omalla raiteellaan ja sitä aikaa ei mene koko ajan siihen, kun se ryhmittyy sinne liikenteeseen ja liikenteestä pois ja liikenteeseen ja näin, kun mä aina ihmettelen, että mikä se pikajuttu, miten se nyt on niin nopea, kun eihän se nyt mene niin lujaa, niin nyt niin kuin käyttäessäni mä oon itse huomannut sen, että tämähän nopeuttaa sitä bussiin verrattuna tosi paljon. Luulen, että se on ollut ehkä kanssa yksi syy. Tämä on nyt ihan tämmöistä mun omaa uumoilua. Mutta sitten hei, tähän autoiluun liittyen semmoinen kysymys, kun mainostelin tuolla omassa sosiaalisessa mediassani pari päivää sitten, että hei, tämmöinen tapahtuma on tulossa ja kerroin, että
tämä on ajankohtainen teema nyt sen takia, kun meidän perheessä on nyt semmoinen tilanne, että me ollaan nyt tämä syksy ilman autoa, kun meille on juurikin se sähköauto tulossa joskus joulun korvilla. Ja ihan kivasti ollaan pärjätty. Ja sitten siitä lähti taas se keskustelu liikkeelle, ja hirveän nopeasti tämä keskustelu autottomuudesta menee siihen, että kun me ei päästäisi meidän lapset ja meidän perhe sinne, tänne ja tonne, ja hyvin usein esimerkiksi argumentti on se, että no se auto pitää olla, kun lapset eivät muuten pääse tärkeään urheiluharrastukseensa, ja emmekö me enää missään saisi käydä, niin kertokaa nyt ihan niin kuin henkilökohtaiset mielipiteenne, että mikä nyt on sitten niin kuin riittävän hyvä syy liikkua sillä autolla? No meillä on kotona tytär 12 ja nyt kun hän on tajunnut, että se oma oikea liikkumisen vapaus syntyy siitä, kun hän saa mennä julkisilla itse toiselle puolelle kaupunkia, niin ei tarvitse enää viedä harrastuksiin muuta kuin ehkä tiistaisin hakea, kun ne loppuu aika myöhään. Että meillähän on tuohon kevyen liikenteeseen, jos katsotaan minkälaisilla vehkeillä Tanskassa ja Hollannissa kuljetaan, perheet kulkee polkupyörillä, erinäköisillä kuormapyörillä, peräkärryillä, tavarapyörillä, että kaikkeahan pystyy kuljettamaan. Se taisi olla Oulussa yksi tyyppi, kun oli ostanut lipputangon ja kuljetti sen polkupyörällä kotiin. Se laittoi semmoiset kottikärryn fillarit toiseen päähän ja tarakalle sen toisen pään. Koittakaa vielä yksityisautolla lipputankoa. Sehän tulee monesti, jos on, mä itse pyrin kulkemaan mahdollisimman paljon polkupyörällä pääkaupunkiseudulla niitä matkoja, riippumatta siitä matkan pituudesta. Joskus se on 5 kilsaa, joskus se on 20 kilsaa, sitten mä vaan lähden aikaisemmin. Joskus iskee laiskuus ja otan sen biokaasuauton ja hurautan sillä. Sitten tietysti pyrin perheen elämästä tekemään kohtuullisen helppoa, että kyllä mekin autoillaan jonkun verran. En mä tässä missään tapauksessa ole poistamassa autoilua maailmankartalta, koska sitä itsekin teen. Mutta pyrin tavallaan siihen, että ei ole yhtä oikeaa vastausta, mutta musta jotenkin on hassua, että ne semmoiset perheen ruokaostokset kilsan päästä tehdään autolla, kun mulla on karmeen iso ja hyvä rinkka, millä mä voin tuoda ne. Et ei ole yhtä oikeaa vastausta. Mites Sanna? Me puhuttiin jo silloin, kun oli tämä etukäteispalaveri, niin näistä liikkumisen mahdollisuuksista, ja muistaakseni sä sanoit silloin, että sen sijaan, että tarkastelee aina, että lasi on puoliksi tyhjä ja voi kun on niin hankalaa ja vaikeaa ja mitään ei voi tehdä, että voisi myöskin nähdä niitä mahdollisuuksia siinä liikkumisessa, ja se oli mun mielestä kauhean kiinnostava näkökulma. Joo, niin mä ehkä toivoisin, että me aina yritettäisiin katsoa, että niin kuin sanoit, että kaikkia matkoja ei ole vaihtoehtoja eikä tarvitse siihen niin kuin hermojaan menettää ja miettiä, mutta että vaikka jos miettii nyt kaupunkiympäristöä, niin se tulee aina olemaan kesken. Siellä tulee aina olemaan sellaisia puutteita, mitkä voisi olla paremmin liikkumisvalintojen kannalta, mutta silti moni asia on tosi hyvin ja niitä mahdollisuuksia on ja nopeasti pääsee vaikka pyörällä liikkumaan. Ja vaikka niin kuin tuossa Peltsin esityksessä tuli nuo koulumatkat, niin se on kanssa semmoinen niin kuin myös liikenneturvallisuuden kannalta aika tärkeä juttu, että se on se lasten aktiivisuus, että miten he niin kuin sen päivänsä aloittaa, mutta myös se, että sitten kun sinne koulun lähiympäristöön tulee sitä saattoliikennettä, niin se on itse asiassa voi olla tavallaan aika pienikin joukko, mikä sitten vaikuttaa niiden kaikkien muidenkin lasten liikenneympäristöön ja siihen, miten turvallista heidän on saapua kouluun. Eli täällä Tampereellakin tiedetään, että sitä autorallia syntyy siihen koulun nurkille ja yritetään päästä mahdollisimman lähelle sitten koulun portteja saattaa. Että saattoliikenne on kaikkiaan semmoinen niin kuin kasvava matkojen joukko. No sitten ehkä vielä harrastuksista pakko sanoa, että lasten harrastuskuskaukset voisin sanoa ihan samalla lailla, että kun lapsi pääsee itsenäisen harrastusliikkumisen makuun, ei sitä kiinnostaa enää vanhempien kanssa kulkeakin, että se on semmoinen yksi steppi elämässä. Meilläkin juuri kotona siihen on siirretty. Tietenkin on myös semmoinen haaste vaikka Tampereella, että harrastuspaikat on aika
levällään ja niitä ehkä syntyykin sitten johonkin alueelle, mihin ei ole vaikka semmoista tehokasta joukkoliikennettä. Että tietenkin sitten voitaisiin puhua loppuilta siitä, että millaista harrastamisen pitäisi olla tai muuta, mutta se on vähän toinen kysymys. Mutta on siihenkin, Tampere on yrittänyt erilaisia malleja kehittää, että olisi vaikka semmoisia kyytipalveluja sitten, millä lapset pääsivät suoraan koulun jälkeen harrastuksiin, mutta iso haaste, mutta tavallaan haaste, mutta on siellä niitä mahdollisuuksiakin. Ja toihan on ihan täysin tapa, että lapset pitää viedä koulun oven eteen ja sitten syötyy se turvaton ralli siihen koulun pihalle. Ne voisi ihan hyvin jättää vähän kauemmas. Ne kyllä jaksaa kävellä ja varmaan mielellään käveleekin. Meille rakennettiin tuohon lähelle Helsinkiin jäähallia asukastilaisuudessa. Alueen liikennesuunnittelija sanoi huolestuneille lähiasukkaille, että älkää turhaa olko huolissaan, että ei se liikennemäärä täällä lisäänny, kun ihmiset menee jäähalliin bussilla, kun siinä on niin hyvät bussiyhteydet. No nyt kun on jäähallissa maksullinen parkkipaikka, niin uskomattoman pitkälle kyllä porukka jaksaa jättää ne autot, että säästytään siltä euron pysäköintimaksulta. Ja nyt on sitten kaikki lähikujat täynnä autoja, varsinkin viikonloppuisin ja portinpielet ja kauhea semmoinen oma sota käynnissä siitä, että mihin nyt. Ja sitten se jäähalli vielä rakennettiin sillä tavalla, että sinne ei laitettu ollenkaan jalankulkua. Ja nyt kun sinne tehtiin jalkakäytävä, niin nyt se on täynnä autojen saattoliikennettä. Että kyllä tämä on tämmöinen oravan pyörä. Sieltä oli joku kysymys. Streamin kautta. Joo, täällä on streamin kautta ehkä semmoisia kommentteja enemmän, mutta just tähän samaan aiheeseen. Eli no mä voisin lukea täältä vaikka ihan suoraan justiinsa, että tällä hetkellä liikenne- ja kaupunkisuunnittelu on tehtävä henkilöautoilun ehdoilla. Autot vievät tilaa myös parkkipaikkojen muodossa ja niille pitää varata tilaa. Ja haaste ja ongelma on, että henkilöautoilua mielletään turvallisena vaihtoehtona esimerkiksi saattoliikenteessä, vaikka autoilu tekee kaikesta muusta liikkumisesta vaarallisempaa aivan kaikille. Eli tavallaan niin komppausta tälle ajatuksille, että en tiedä, olisiko teillä jotain ajatuksia, miten tätä voisi, niin kuin, tämän haasteen voisi kääntää mahdollisuudeksi, tai miten meitä vanhempia, jotka viedään niitä lapsia eri paikkoihin, niin voisi tässä asiassa niin kuin tsempata. Niin, miten saada suomalaisen pää kääntymään? Eikö tämä on vähän tämmöinen, että se pitää saada ihminen itse tajuamaan, että miten hassulla tavalla hän toimii. Mä oon puhunut paljon autoilun ylivallasta ja tavallaan siitä, että kaikki tehdään sen autoilun ehdoilla. Me tietysti tehdään hyvin vähän autoilun ehdoilla Suomessa, jos verrataan vaikka Jenkkeihin, jossa oikeasti tehdään autoilun ehdoilla asioita. Mutta kyllähän se, voisiko se lähteä sitten koulusta tai mistä että vanhemmat tajuaisi, että karhunpalvelus tehdään silloin, jos mukuloita heitetään autolla ihan kaikkialle ja kaikkia niin kuin tämmöisiä lyhyitäkin matkoja. Meillä alkaa kohta olla semmoisia lapsia, joilla ei ole ulkoiluvarusteita, koska ei ne tarvitse, koska niitä kuljetetaan vain autoilla. Ja kyllä me silloin mennään lasten kasvatuksessa mun mielestä pahasti pieleen, jos me ei anneta niille mahdollisuutta jo hyvinkin pienenä tai kohtuullisen pienenä opetella sitä itsenäistä turvallista liikennekulttuuria. Että kyllä se tässä kohtaa auto esittäytyy vähän niin kuin pahana. Kyllä. Täällä on myös toinen kysyjä tai kommentoija niin just tästä ehkä niin just siihen pyöräilyn kannustamisesta ja sen kommenttina, että vaikka pyöräily on edullista, se voi olla vähävaraiselle myös taloudellinen kysymys ja kaikki aikuiset ei osaa ajaa pyörällä. Ja kommentoija on iloinen, että on ollut erilaisia pyöräilyyn liittyviä hankkeita, kuten pakolaiselle pyörä. Ja mä oikeastaan voisinkin ehkä kysyä, että Sannalta vaikka, että mitä kaikenlaisia erilaisia toimia tämmöiseen pyöräilyn kannustamiseen niin on jo olemassa, tehty Tampereella tai mitä muuta on olemassa. Niin. Joo, no monenlaista on tehty, ei varmaan niin kuin riittävästi tietenkään, aina voisi tehdä enemmän ja paremmin, mutta on tavallaan ehkä vähän sillain niin kuin mietitty erilaisia liikkuja ja sitten erilaisia matkoja, että on työmatkaliikkumisen tai työmatkapyöräilyn lisäämistä tehty yhteistyössä työpaikkojen kanssa. Sitten koulumatkat on yksi keskeinen, ei pelkästään pyöräilyn näkökulmasta, vaan
ylipäätään aktiiviset koulumatkat koulujen kanssa, urheiluseurojen kanssa, vapaa-ajan matkoja. Että on monenlaista tehty, mutta lisää tietenkin voisi kaupunkikin osallaan tehdä. Eihän tämä toki ole pelkästään kaupungin asia. En tiedä, onko Tampereella miten kierrätysasiat kunnossa vanhojen polkupyörien suhteen, mutta Helsingissä ainakin käytettyjä polkupyöriä saa kyllä niin halvalla, puhutaan kympeistä, saa käyttökelpoisia aikuisten pyöriä. Tietenkin, jos sekin on taloudellinen kynnys, niin sitten se on, mutta sit kyllä, jos se on taloudellinen kynnys, niin sitten pitäisi kyllä yhteiskunnan kustantaa kansalaisille polkupyöriä tai työpaikan tai jonkun, jotta se ei voisi jäädä siitä kiinni. Mä olen ymmärtänyt, että pyöräilyjärjestöt järjestää myös aikuisille. Mehän ollaan nyt tässä käsittääkseni työväenopiston tiloissa, että miksei alkeiskurssi polkupyöräilyn ABC-aikuisille voisi olla hyvä, jos semmoiseen olisi tarvetta. Et ei sen pitäisi kustannuskysymys olla. Sitten tietysti, jos rupeaa hirveän pitkiä matkoja ja aivan hirveästi pyöräilee, niin voin kertoa, että nuo ruokakaupan laskut suurenee. Oliko vielä striimissä kommentteja? Mä oon itse havainnut, siis mähän voin kertoa tähän väliin, että mulla on siis tämmöinen tausta, että mä oon oppinut pyöräileen hirveän myöhään, mä pelkäsin valtavasti sitä. Mä vähän aikaa pyöräilin nuorena aikuisena, sitten mä kerran kaaduin pahasti ja mä pelästyin niin paljon, että se jäi siihen. Ja nyt tänä keväänä yli 10 vuoden tauon jälkeen rohkaistuin hankkimaan pyörän ja se on niin kuin avannut mulle täysin uuden maailman. Siis se on mun mielestä paras keino tuulettaa aivoja, kirjaimellisesti tuulettaa työpäivän jälkeen, kun lähtee tonne kiitämään. Mutta mielenkiintoista on ollut tämä, että samalla olen huomannut, että minusta on tullut monen silmissä hyvin ärsyttävä ihminen, koska pyöräilijät ovat lähtökohtaisesti niitä ärsyttäviä sukkulana kaikista vaarallisista paikoista, liikennesäännöistä piittaamatta sujahtavia trikoomiehiä. Niin mitä te luulette, mistä se johtuu, että miksi pyöräilijät myöskin herättää ihan hirvittävän paljon ärsytystä? Ollaan vaan kateellisia, kun ne on niin dynaamisia ja hyvässä kunnossa. Siihen on varmaan monta syytä. Yksi on se, että kaupungit ja kunnat ovat alkaneet, kiitos siitä heille, lisäämään pyöräteitä ja tekemään pyöräilyinfrasta parempaa, koska pyöräily myös lisääntyy silloin, kun olosuhteet on turvalliset. Mitä enemmän on pyöräilijöitä, sitä enemmän on pyöräilyä ja sitä enemmän autoilijat huomaa, että nyt täällä on muutakin. Ja sitten tässä on tämä vanha tausta siitä autoilun, että se on se ykkösjuttu ja muut tulee perässä. Nyt kun pyöräilykin mielletään jo hyvin monissa piireissä ihan yhtä lailla tasavertaiseksi liikkumismuodoksi autoilun ja joukkoliikenteen ja kävelyn ja ties minkä kulkuvälineiden kanssa. Että me ollaan niin kuin kaikki samalla viivalla ja kaikki yhtä arvokkaita liikenteessä, niin se varmaan aiheuttaa närää. Sitten meillä on jokaisessa kulkumuodon edustajissa meillä on omat mätämunansa. Mä huomaan sen silloin, kun mä pyöräilen, kun mä menen mistä tahansa kiertoliittymästä Helsingissä, niin kyllä aina tulee autoilijalle yllätyksenä, että sen pitäisi mua väistää, niin kuin sen kuuluu. Tämä on myös liikenneturvan tutkimuksissa tullut esiin, että autoilijalla liikennesääntöjen tuntemus on puutteellista näin osin. Sitten meillä on pyöräilijöitä, jotka todella ajaa, itsekin ajan hyvin kireissä vaatteissa, koska ne on yksinkertaisesti niin hyvät, mutta mä ajan aina liikennesääntöjen mukaan. Meillä on pyöräilyn piiriin tullut ihmisiä, jotka ei osaa liikennesääntöjä. Mulla on itselläni ollut se ajokortti pitkään ja mä päivitän liikennesääntötuntemusta jatkuvasti. Mä itse tiedän ne, mutta osa ajaa vaan huonosti. Sitten meillä on paljon kävelijöitä, jotka ulkoiluttaa pitkillä hihnoilla koiria. Monella on korvalaput korvilla, eivät kuule kellonsoittoa. Osa ajattelee, että ne ovat koko liikennemuodoista ainoita täällä liikenteessä ja sitten kun tulee joku muukin, niin ne yllättyy ja pelästyy. Meillä on paljon tämmöistä niin kuin liikennekulttuuriin liittyvää opittavaa olisi, missä voisi kehittää kaikkia. Tämähän on tämä yleinen lause, että pyöräilyverolle, että kun autoilijoiden pussista. Niin ja sitten tietysti se, että kun autoilun hinta on viime vuosina kohonnut. Musta se on kyllä aina ollut kallista, mutta se on varmaan viime vuonna niin kuin merkittävästi kasvaneet kulut. Niin se sitten ärsyttää, kun pyöräilijä ei tarvitse maksaa niitä veroja ja sitten kun pyöräkin voi maksaa vielä ihan muutaman kympin. Mitäs Sanna, onko sulla
näkemystä siitä, että minkä takia ne sukkulana syöksähtelevät pyöräilijät, miksi niistä puhutaan niin usein ja siitä, miten ne pyörät on ärsyttäviä ja ne tukkii liikenteen ja ne parkkeerataan huonosti? Niin, en tiedä. Ehkä tuohon nyt allekirjoitan aika pitkälti, mitä Peltsi tuossa sanoi. Ehkä liikkuminen ylipäätään on aika niin kuin semmoinen, tulee niin kuin meidän henkilökohtaiselle alueelle. Me ollaan vähän sillain niin kuin karvat pystyssä, jos sitä kommentoidaan ihan yleisesti. Sitten totta kai aina, mä itse haluaisin nähdä, että eiköhän pyöräilijöiden joukko ole aika monipuolinen, että ehkä ne joidenkin äänet sitten niin kuin kuuluu enemmän ja näkyy enemmän ja pyöräilyjärjestöt esimerkiksi tekee hyvää työtä kehittääkseen yhteistyössä kaupunkien kanssa pyöräilyolosuhteita. Jotenkin haluaisin ehkä ajatella, että ei meidän tarvitsisi niin paljon puhua siitä, että ketkä on autoilijoita tai ketkä on pyöräilijöitä tai ketkä on kävelijöitä, että suuri osahan meistä ollaan niin kuin vähän kaikkea, että ei se ole semmoinen niin kuin mikään tiukka identiteetti, että nyt kuulun johonkin pyöräilijöiden joukkoon, vaan semmoisia sekaliikkujia ollaan suurin osa. Ja mitä enemmän näkyy erilaisia ihmisiä pyörällä, niin sitä ehkä samaistuttavampaa se sitten on monille. Mä alan käyttää tätä sekaliikkuja-termiä. Ja se, mikä myös mietitytti, joka tässä teillä molemmilla vähän jo nousi esiinkin, että mitä te oikein luulette, mistä se johtuu, että se autoilu tavallaan on jotenkin, onko se nyt pyhä asia tai jotenkin sellainen, kun säkin kerroit, että miten pienikin ärsytys sai ne radion kuuntelijat niin kuin provosoituun tosi pahasti, että kun meidän autoilun historiahan on sillä mielessä aika lyhyt, että kun auto oli todella pitkään sen verran kallis investointi, että ei kaikilla perheillä ollut siihen varaa, niin miten meistä on yhtäkkiä tullut niin autoon identifoituvia ihmisiä? Onhan se järkyttävän kallista edelleen ja se, että onhan autoilu monelle paljon muutakin kuin vain liikkumista paikasta toiseen. Muuten mä en millään voisi selittää 100 000 euron urheiluautoa, jossa on 4 pakoputkea, joka kiihtyy kuin ohjus. Eihän me oikeasti semmoisia tarvittaisi. Tai semmoista autoa, mikä kulkee 200, kun 120 kilometriä tunnissa on meidän tieliikenteessä suurin sallittu nopeus moottoritiellä. Autoohan liittyy paljon, oliko se 99 vai 98%, kun autoista hankitaan mielikuvien perusteella ja loppu on sitten jotain muuta. Et jos se olisi ihan pelkkä liikkumisväline, niin kai meillä olisi sitten se kaikista vähäpäästöisimmät, vähän laiskemmat vehkeet, jotka olisi ekologisempia ja saastuttaisi vähemmän ja veisi ehkä vähän vähemmän tilaa. Ja tässä on paljon niin kuin tämmöistä, että se on paljon muutakin. Et autoiluun liittyy, siitähän on kaikennäköisiä rumia sanoja, että minkä jatke se on tai mitä se merkitsee, että siinä kotipihalla on tietynlainen auto. Mutta sitten kuitenkin suuri osa ajasta se auto on vaan siinä näytillä. Et nyt mielenkiinnolla odotan, mihin tämä maailma on menossa, kun me sähköautoista puhutaan niin paljon. Mä ymmärsin, että vuonna 2018 suomalaisten kaikkien tieliikenteessä olevien autojen keskihinta on vain 3 600 €. Tämmöinen luku tuli jossain. Että me ajetaan kuitenkin aika edullisilla vanhoilla autoilla, jotka ehkä päästää enemmän. Et mitkä on ne tulevaisuuden käyttövoimat? Onko sähkö se lopullinen, puhutaan vetyautoista, puhutaan biokaasuautoista, bensat, dieselit, milloin kielletään polttomoottoriautot. Henkilökohtaisesti, kun tuohon biokaasuautoon siirryttiin, biokaasu-bensahybridiin, niin en uskaltanut lähteä ostamaan omaa sähköautoa, koska mä en tiedä, mitä sille käy 5 vuoden päästä sille autolle, saaks mä siitä enää mitään, miten tämä niin kuin akkuteollisuus menee. Ei vaan niin kuin uskaltanut, että onko se sitten yksityisleasing, mihin jossain vaiheessa siirrytään enemmän. Paljon on kysymyksiä. Tuleeko Sanna sulle tähän liittyen Mä en enää muista, mikä se kysymys on. jatkoajatuksia mieleen? Mikä meidän Niin kysymys? autoilun. Miksi autoilu on pyhä lehmä meille? En mä tiedä, ei mulla varmaan siihen nyt ole mitään sen suurempaa. Niin, ehkä se on. En mä tiedä. Ei oikeastaan varmaan lisättävää tuohon, mitä tuli tai mitä, että varmaan yhtä monia syitä. Ja siellä on tullut
striimistä kysymystä tai kommenttia? No joo, täällä on sekä että ehkä tavallaan vähän kaksi teemaa, että toinen just toi, mistä Peltsi puhui, että ei oikein tiedä mitä sillä auton kanssa, että mikä on 5 vuoden päästä tilanne, niin täällä on ehkä tämmöinen kommentti tähän kevyen liikenteen väyliin, että ne on muuttunut melko monimuotoisten kulkuneuvojen väyliksi, että siellä näkyy monenmoista sukkulaa, joskus jää väsynyt sukkahousu sieltäkin ja niin kuin mennään siitäkin ohitte, että niin kuin tavallaan ehkä just vähän sitä, että tukee mun mielestä sitä kommenttia, että liikkuminen on muuttumassa ja on erilaisia muotoja, että vaihtoehtoja ei ole enää vaan ne samat vanhat. Mutta sitten täällä oli oikeastaan kommentti siitä, että täällä oli että oma kokemus on, että kun auton jättää kokonaan pois, niin liikuntamäärä kasvoi noin 30 tuntia kuukaudessa tasolta, niin melkein tuplaantui, että viimeisen 4 kuukauden jaksolla. Eli siis niin kuin tavallaan, että mun mielestä tämä on ihan mielenkiintoinen näkökulma tästä liikunnan lisäämisestä, että olisiko siitä jotain sellaisia lähtöjä, mihin haluaisitte omakohtaisia tai muuten kommentoida? Niin, no en mä tiedä, ainakin omakohtainen, minkä varmaan moni korona-aikana etätöitä tehnyt jakaa, että kun ne työmatkat jäi pois, niin jäi aika paljon sitä arkiliikuntaakin pois, jos ei sitten erikseen lähtenyt lenkille. Et jotenkin mä haluaisin ajatella sillä lailla, että usein kuulee sanottavaa, että no kun ei mulla ole aikaa kulkea tätä työmatkaa pyörällä, niin sitten mä jotenkin haluaisin ajatella, että eikö se ole ennemmin vähän niin, että ei mulla ole aikaa jättää sitä kulkematta, koska siinä se tulee niin kuin se liikunta samalla hoidettua. Että. Ihminenhän on mestari keksimään selityksiä sille, että voi jättää liikuntasuorituksen tekemättä, jos ei siihen liikuntaan liity vahvaa intohimoa. Mä oon itse ihan hirveän kiitollinen siitä, että mulla on pyöräilyyn, juoksuun, hiihtoon pakkomielle. Mua ei tarvitse, niin kun vaikka sataisi pieniä mummoja taivaalta, niin mä en mene siihen sohvalle makaamaan, jos mä saan lähteä 1,5 tunnin juoksulenkille. Että tavallaan se, sitten jos tämmöistä intohimoa ei ole, niin sit se täytyy jostain, onko se sitten velvollisuus siitä, että kun ihminen tarvitsee liikuntaa, vai mikä se on, että mä kannustan aina ihmisiä löytämään sen oman tapansa liikkua. Taitaa olla muuten Suomen ladun sloganeita. Sitten jos ajatellaan työmatkaa, niin sehän on ihan järjenvastaista, että meillä menee siis monella ihmisellä 1 työpäivän verran viikossa siihen, kun me istutaan autossa ruuhkassa. Et jos joka päivä se työmatka on vaikka 45 minuuttia, niin se on 1,5 tuntia päivässä. Ja se on 9 tuntia viikossa tai jotain sinne päin. Niin onhan se elämä, jos me ajatellaan meidän lyhyttä elämää, niin aika paljon, että me ollaan närkästyneitä niin pitkä aika siitä, kun edellä ajava ei mene mihinkään. Et jos sen ajan voi käyttää jotenkin muuten. Ja sitten tässä nyt, kun mä niistä närkästyneistä on tuossa mainittu, niin täytyy sanoa, että samaan aikaan meillä on sitten aika paljon ihmisiä, joille se auto on ainoa mahdollinen tapa. Et jos on 30 kilsaa, 40 kilsaa, 50 kilsaa työmatka, ei ole julkista liikennettä, on pakko mennä töihin, joita ei voi tehdä etänä. Ollaan matalapalkka-alalla esimerkiksi ja autoilu on järjettömän kallista, niin mä ymmärrän varsin hyvin, että saattaa vähän kiehahtaa, kun siellä helsinkiläinen hippi puhuu radiossa polkupyöräilyn ihanuudesta. Että kyllä mä niin kuin ymmärrän, mä oon ihmisläheinen henkilö, että mä ymmärrän varsin hyvin. Ja silloin tämmöinen pyöräilyn lisääminen ja kaikki muu, niin sitten se saattaa tuntua turhalta, koska jos se auto on vaan se oma väline. Ja sitten kun pitäisi olla vielä 50 tonnin sähköauto. Toi oli muuten aika hyvä, kun sä näytit sen, että mitä se oli, 80 000 tamperelaista asuu vartin matkan päässä keskustasta, menikö se niin? Joo, taisi olla. Joo. Mulle tuli mieleen tämä asuminen, että huomaan usein myöskin, että tämä keskustelu, kun lähtee ehdottelemaan, että voisiko vähän nyt kulkea vaikka kävellen tai pyörällä tai junalla tai jollain muulla tavalla, niin tuntuu, että yhtäkkiä kaikki asuvat jossakin niin kuin todella hankalassa paikassa, jossa ei ole mitään, ja jos he eivät autolla sieltä pääse, niin heillä ei ole elämässään niin kuin yhtään mitään. Mutta eihän tämä niin kuin esimerkiksi Tampereella selvästi lukujen varjossa pidä ollenkaan paikkaansa. Ja mä mietiskelin tuossa kotona, että kuinka paljon ihmisen niin kuin pitäisi miettiä tällaista asiaa, kun asuinpaikkaansa ja sitä, että
miten se vaikuttaa hänen elämäänsä, että kun Suomessa helposti tuntuu, että se asuinpaikka valitaan sillä tavalla, että tämä on vapaa maa ja kaikilla on oikeus asua just siellä, missä ne haluaa, ja sitten muiden velvollisuus on tuoda joko meille tähän lähelle kaikki, tai sitten mahdollistaa se, että me saadaan kulkea sieltä ihan miten me niin kuin halutaan, mihin halutaan, koska tahansa. Niin millaisia ajatuksia tämä herättää? No ainakin jaan tuon ajatuksen, että meillä on ihmisiä, on matkoja, joita ei voi kulkea muulla tavalla kuin omalla autolla, ja se on niin kuin täysin ok, ja mä näkisin itse, että turha näistä on siis sillä lailla niin kuin syyllistyä. Joskus niitä vaihtoehtoja ei ole, mutta sitten kun tässäkin on todettu, että niitä vaihtoehtoja monelle matkalle kuitenkin on, niin silloinhan meidän kaupunkikin olisi toimivampi niille, kenen täytyy liikkua, kellä ei ole mahdollisuutta vaikka kulkea sitten omin voimin tai muuta, että jotenkin se, mutta ehkä se taas niin jotenkin kilpistyy siihen, että me herkästi sit niin syyllistytään, tämä on herkkä asia ja me niin ajatellaan, että nyt tämä kaikki puheet pitäisi pyöräillä, että tämä on nyt just mulle näiden betoniporsaiden kanssa niin kohdistettu, että ihan tunnistan ilmiön että aina löytyy se joku, joka asuu siellä, mihin ei mikään nysselinja kulje ja muuta, mutta siis kuitenkin vaihtoehtoja monella on. Ehkä se on nyt kuitenkin se niin kuin pää. Joo, mä aina kohdistan se puheen niille, kellä on vaihtoehtoja, koska kaikilla ei ole. Mä oon asunut itse koko elämäni käytännössä samalla postinumeroalueella, että mä kyllä ymmärrän, mitä tarkoittaa kotiseuturakkaus. Että jos joku asuu siellä periferiassa, niin mä ymmärrän, että hän myös haluaa asua siellä. Ja sitten tietysti, miten on elämän kello kääntänyt, että onko sieltä vaikea tulla vai ei, ja onko taloudellisesti raskasta, niin sehän on monen asian summa. Mutta toi on ihan totta, että niin kauan kun me halutaan pitää koko maa asuttuna, mikä on sekin jotenkin ylevä ja kaunis ajatus, niin sit ongelmia on joillain ja sitten taas joillain ei ole. Että sitä bussia ei voida laittaa kulkemaan joka paikkaan ja näin. Nyt tietysti tämä niin kun ne, ketkä sitä etätyötä voi tehdä, niin onhan tämä monella helpottanut varmasti. Että ei tarvitse enää lähteä sieltä pieneltäkään paikkakunnalta hirveän pitkälle, jos se etätyö nyt lähihoitaja, jolla on 30 kilometrin työmatka, taas suuttuu mulle, mutta ne, kellä on mahdollisuus. Oliko siellä joku? Okei. Hei sitten, siellä, ole hyvä. No ensinnäkin tuossa luentojen aikana tuli mieleen semmoinen vaihtoehto vähentää noita autoja, että nykyään kun etätyöaikana varsinkin, niin samassa kerrostalossa asuvat 2 perhettä voisivat pärjätä ihan hyvin yhdellä autolla. Et siinäkin nyt saataisiin jo huomattava vähennys niihin autoihin, mutta kysymys sitten luennoitsijoille, molemmat vaikuttaa esimerkiksi sitä kansalaisilta, niin oletteko laskeneet oman hiilijalanjälkenne? Joskus laskin, se on, kun asuu omakotitalossa, niin se on jo varmaan sillä kohtuullisesti liian korkea. Että, no, siinäkin on vähän oltu laiskoja. En osaa sanoa tarkkaan, mutta on se varmaan liian korkea tämmöisistä tietyistä asioista johtuen. Mutta ehkä mulla se sitten pyrin sillä liikkumisella ja tämmöisellä ostokäyttäytymisellä ja lähikalan syönnillä, tietyillä ravintotottumuksilla sitten kompensoimaan sitä, mikä on ollut laiska tuossa energiamuodossa ja tuossa asumisessa. Mites Sanna, oletko laskenut? Joo, on laskenut, mutta itse asiassa varmaan nyt en niin kuin, että edellisen asunnon aikana, että nyt ei ehkä ole, mulla ehkä niin kuin, liikkumisesta löytyy hyveitä, mutta sitten siellä petrattavaa on, ei ole kestävällä tasolla. En muista ihan tarkkaan mitä on, mutta ei ole, taisi olla 1500, mikä olisi sellainen kestävä taso, niin siihen meistä harva pääsee. En uskalla nyt heittää, kun en muista tarkalleen. Mutta tuo oli hyvä kysymys, ja tämä on mahtavaa aikaa, kun näihin kiinnitetään huomiota,
se on hienoa jotenkin miettiä itse, että minkälaisia ajatuksia. Meillä on pikkusen huoneen lämpötilaa laskettu ja suihkussa käyn hyvin harvoin ja hyvin lyhyesti ja hyvin viileästi. Et mä pyrin kyllä tekemään, mutta se on myönnettävä, että ne aurinkopaneelit ja maalämpö olisi tässä vähän niin kuin työn alla edelleen. Mutta tuo on hieno ajatus, että me kiinnitetään siihen huomiota, koska mä uskon myös siihen, kun tästä ilmastonmuutoksesta puhutaan, että jos meillä on oma pesä kunnossa, niin silloin meillä on varaa puhua muille. Et me ei voida, mun mielestä se on jotenkin liian turhan yksinkertainen ajatusmalli, että meidän ei kannattaisi tehdä mitään, koska Kiina ja joku muu. Että mieluummin sitten yrittää tehdä edes jotain. Hei, sitten semmoinen kysymys, tämä oli tullut jo viime kerralle netin kautta yleisöstä, että moni valitsee sen yksityisautoilun, koska se on aikataulullisesti helppoa kulkea esimerkiksi työmatkoja. Minkälaisia kannustinjärjestelmiä pitäisi kehittää, että julkinen liikenne houkuttelisi ja ylipäätään niin kuin Tampereellakin, tiedätkö siitä tarkemmin, että minkälaisia kannustimia täällä mahdollisesti on tai minkälaisia voisi tulla? No, kannustimia varmaan, jos miettii vaikka työmatkoja, niin tietenkin työpaikalla voi olla erilaisia kannustimia. Työpaikka on siinä aika keskeisessä roolissa. Tietenkin siis sijainti on se, mikä on tai on valittu, onko sinne ylipäätään miten mahdollista kulkea, mutta sitten erilaiset pysäköintiratkaisut on usein ne, mitkä aika paljon sitten määrää sitä, että miten sinne tullaan, että työpaikat on siinä. Mutta tietenkin kannustinjärjestelmät, tietenkin se eri kulkutapojen niin kuin tavallaan se kilpailuasetelma on se, mihin kaupunki voi vaikuttaa, mutta niin kuin tässä nyt on todettu, että aika paljon on myös siellä meidän niin kuin rutiineissa ja tavoissa ja tottumuksissa, että aina vaikka olisi mitkä faktat lyödä pöytään siitä, että onko se 3 kilometriä nopeampi mennä autolla vai pyörällä kaupungin keskustassa, niin ei se välttämättä meidän päätä käännä, että sinänsä aika paljon ollaan sillä varmaan tapojemme orjia itse kukin. Itsellä oma työmatka fillarilla 15-20 minuuttiin, autolla noin 12 minuuttia ja julkisilla 40 minuuttia. Niin mähän olisin melko aasi näin henkilökohtaisesti, jos mä en kulkisi sitä polkupyörällä sitä työmatkaa. Sitten meidän pitäisi ehkä ajatella aikaa vähän toisella tavalla, että yhdessä pyöräilty, perheen kanssa pyöräilty aika tai yhdessä kävelty aika voi olla muutakin kuin vain välttämätön paha liikkua paikasta toiseen. Se voi olla perheen laatuaikaa, missä kysellään kuulumiset ja keskustellaan asioista. Tämä oli tämmöinen yksi esimerkki, kun mä oon tuommoisessa liikenneturvan toimittajista koostuvassa toimikunnassa ja me ollaan käyty opintomatkalla tutustumassa Hollannissa ja Tanskassa siellä liikennekulttuuriin, niin siellä se perheen aika nähdään vähän eri tavalla. Että täällä se on semmoinen välttämätön paha, milloin kuljettaja räyhää ratissa. Sitä voisi ajatella jollain muulla tavalla. Ja sitten monellahan se pyörä on yllättävän nopea. Tietysti sitten kun mennään tosi pitkiin matkoihin, niin alkaa ne autoilun aikaedut tulla sitten voitokkaaksi. Julkinen kulkuväline, sehän on hyvinkin yksilökohtaista, mistä pitää minne kulkea, että mikä on nopeinta. Ja mulla on semmoinen mielikuva, korjatkaa jos mä oon väärässä, että eikö ole joku Nyssen tämmöinen, oliko se joku verokannustin, että työmatkalipun voi vähentää jotenkin, oliko se työnantaja? No joo, mä en nyt muista tarkemmin, niin ehkä mun ei kannata sanoa sitä sen enempää. Siihen vielä piti sanoa, että kun se työntekijän terveys paranee sillä, että hän harjoittaa fyysistä liikuntaa, niin mun mielestä tämä pitäisi työnantajien laskea ihan puhtaana työvoimakustannuksena, että kaikkien työpaikkojen pitäisi pikkusen kannustaa siihen hyötyliikuntaan ja liikuntaan ylipäätänsä. Mä tiedän ainakin, että poliisissa annetaan jonkun verran työaikana, samoin tuolla palolaitoksella, pelastuslaitoksella mahdollisuutta urheilla työaikana ja sitten kuuleman mukaan eräs nosturifirmakin harrastaa sitä, että työntekijät saa kaiken näköistä bonusjärjestelmää, jos juoksee maratonin tai tulee
lihasvoimalla. Et kun se on kuitenkin sitten säästöä, ne työntekijät on paremmassa kunnossa ja pysyy paremmin töissä, jos ne on paremmassa kunnossa. Hei, siellä oli vielä. Ihan vaan kysymys tai kommentti, että minkä takia Hollannista ja Tanskasta on tullut sitten tämmöisiä pyöräilymaita, johtuuko se maiden koosta ja tasaisuudesta? Sä vet sanat suustani, kun mä olin just tätä ihan samaa kysymässä, että miksi juuri nämä maat ja mitkä on sellaisia maita ja kaupunkeja, jotka olisi Tampereelle hyviä verrokkeja, että mihin me voitaisiin pyrkiä? Tuossa Helsingin kaupungin jossain kohtaa sanoi, että Helsinki haluaisi olla maailman 3. paras pyöräilykaupunki, oliko se nyt sitten Amsterdamin ja Kööpenhaminan jälkeen, mutta unohtivat kokonaan meidän oman Oulun. Oulussahan on tehty paljon hyvää pyöräilyn eteen. Mä kävin siellä tuossa kesällä ja se oli ihan kuin olisi ulkomaille tullut, koska se pyöräilyn olosuhde oli jotenkin niin taivaallisen hieno. Ja tämä oli hauska, Oulussa yksi pyöräilyvaikuttaja Pekka Tahkola oli jakanut Twitterissä tällaisen kuvan oululaisen koulun pihalta, missä oliko se nyt 1200 oppilasta, joista liki 1000 oli tullut polkupyörällä ja sitten 150 oli tullut potkukelkalla ja hiihtäen ja jollain välineillä ja sitten muutamia kymmeniä oli tuotu autolla ja oli 17 astetta pakkasta. Ja tämä oli ympäri maailmaa levinnyt tämä Twitter-kuva ja Pekka oli saanut aika paljon haastatteluita ulkomaisista medioista, että mitä ihmettä te teette siellä oikein. Sitten moni luulee, että Tanskassa on aina lämmin. Tanskassahan on ymmärtääkseni erittäin tuuliset ja kylmät talvet ja silti pyöräillään. Toki siellä on vähän tasaisempaa, niin kuin on myös Oulussa, mutta ei kai täällä Tampereellakaan nyt ihan mitään hirveitä kukkuloita ole. Mites Sanna, tuleeko sulle mieleen hyviä verrokkeja maailmalta, sellaisia, mitkä inspiroi, mitä toivot, että tulispa Tampereelle ja toivoisi tulla meille? No varmaan siis monestakin kaupungista totta kai kaupunkien kannattaa ottaa niin kuin, mallia toisistaan, että aina vähän riippuu, että mistä kantilta katsoo. Samojen haasteiden kanssa painitaan. Ehkä noita just Tanskan ja Hollannin niin kuin, että mistä se kumpuaa, niin tietenkin se, että on panostettu siihen pyöräilyinfraan, mutta kyllä siinä paljon on myös sitä niin kuin kulttuuria, että säällä kuin säällä perheet pyöräilee ja se on niin kuin, ei se ole mikään semmoinen, että nyt lähdetään pyöräilemään tästä trikoot jalassa, vaan se on hirveän paljon sitä kulttuuria. Toki ei sielläkään niin kuin se pyöräily ole itsestäänselvyys, joudutaan tekemään myös työtä että ne pyöräilymäärät pysyvät kovina, että kyllä ne hollantilaiset ja tanskalaisetkin osaa auton rattiin istua, että ei se niin kuin itsestään tule kuitenkaan. Ehkä sitten Suomen kaupungeista kaikki kunnia niin kuin Oululle, hieno pyöräilykaupunki, että ehkä Tampereella meillä on joukkoliikennemäärät on sitten isompia, että meillä on aika hienosti toimiva julkinen liikenne ja sitten sen käyttäjiä enemmän ja ehkä vielä sitten sieltä pyöräilystä käyttäjiä. Että kaupunkien välillä on sitten vähän eroa, että vaikka autoilijoita periaatteessa olisi tai automatkoja tehtäisiin saman verran, että miten ne sitten jakaantuu ne muut matkat. Ja sitten se oli yleisökysymys, niin ehditään loppuun vielä ottaa. Joo, kysymys kautta kommentti. Tässä puhuttiin sekä kannustimista että kouluun hiihtämisestä, potkukelkkailusta. Mua on pitkään hämännyt se, että minkä takia hiekotetaan kevyen liikenteen väylät laidasta laitaan lasta pulkalla ja muulla kulkuvälineellä kuljettaneena, niin mua häiritsee ihan hirveästi se, että kannustetaan kulkemaan jalan pyörällä muuten, mutta sitten kun talvi on tulossa, niin ei sinne potkukelkalla kouluun voi mennä, jos on tosiaan sepeliä tie täynnä. Niin siinä on ehkä niin kuin kaupungille lähinnä terveisiä siinä mielessä, että tässä asiassa on vielä paljon kehitettävää.
Helsingissä kysyin tätä ihan samaa kysymystä joskus, niin mulle se selitettiin niin, että jos sitten sillä hiekottamattomalla osalla joku kaatuu, niin sitten kaupunki joutuu korvaamaan ja sitten oli niin hirveän leveät ne hiekotusvehkeet, että niillä ei yksinkertaisesti millään pysty hiekottamaan vaan toista puolta. Eli sitten on varmaan, mä tiedän, tämä korvausasia on ikävä ja se on ikävä, että jos me mennään semmoiseen Amerikan malliin, että mitään ei voi tehdä, koska kaikissa on aina riskinsä ja sitten kaupungin korvausvelvollisuus, niin käy tylsäksi aika elämä. Mä oon paininut saman ongelman kanssa, kun ei meilläkään pulkkaa voi vetää. Se on uskomattoman tehokasta se kaupungin hiekotus. Sitä sepeliä levitetään aivan sairaasti joka paikkaan. Että terveisiä täältäkin. Haluan vielä allergikkona lähettää myöskin omat terveiseni, että mä kärsin todella paljon joka kevät, kun sitä sepelipölyä on ja sitten kun autoilla ajetaan lastarenkaalla niin pitkään ja se ilmanlaatu on tosi huono ja tähän yhdistettynä siitepölyallergia, niin ihan henkilökohtaisesta terveyssyistä toivon, että se jotenkin se hiekottaminen ratkaistaisi fiksusti ja ajettaisiin vähemmän ja nastat kiitos aikaisemmin pois, että voisin poistua kotoani siinä huhti-toukokuussa. Semmoinen nopea kommentti vielä. Pekka Tahkola tuli esiin tässä. Mä muistan, joskus Pekan kanssa juttelin asiasta, niin hän oli selvittänyt mahdollisuutta, nyt ei voi puhua hiekottamisesta, mistä voisi puhua, mutta siis puuperäisellä materiaalilla. En nyt muista, mikä se oli, mutta että tämä on ehkä yksi mahdollisuus. En tiedä, onko Oulussa sitten otettu käyttöön tätä jo Pekan vaikutuksesta. Jo vielä viimeiset kommentit sitten. Ei kun tuohon vaan sanon, että sitten harrastetaan myös sitä harjasuolausta polkupyörille ja kaiken näköistä, mikä aiheuttaa myös melkoista pärinää. Ainakin ne laakerikauppiaat tykkää, kun kaikki paikat on täynnä suolaa. Ja Helsingissähän tulee nyt yksi katu, missä kokeillaan tätä nastarengaskieltoa. Ja siellä ilmeisesti mitataan sitten ilmanlaatua, miten se tästä etenee. Jes, ja nyt on taas sellainen hedelmällinen tilanne, oli viime kerralla ihan sama juttu, että tuntuu, että olisi niin paljon jäänyt keskusteltavaa ja kysyttävää ja aika loppuu kesken, mutta se on mun mielestä vaan hyvä tilanne. Se kertoo siitä, että aihe on ollut tärkeä ja innostava ja meillä on ollut tosi hyvät puhujat täällä. Ja painatko vielä sitä nuolinäppäintä siihen ihan viimeiseen slaidiin? Eli tähän on nyt koottu linkkejä aiheeseen liittyen, tapahtumia aiheeseen liittyen, mistä saatte lisätietoa. Ottakaa vaikka valokuva tuosta. Ja sitten striimistä sen verran, että tämä löytyy tämä koko luento Työväenopiston YouTube-kanavalta. Jos haluatte johonkin kohtaan palata, niin tämä löytyy sieltä. Ja sitten Facebookissa on tämmöinen kuin Kestävä Tampere-sivusto, ja esimerkiksi tällä sivustolla on aina näistä meidän luennoista tämä niin kuin tapahtuma-ilmoitus, ja siellä on muutenkin tähän aiheeseen liittyen paljon mielenkiintoista infoa, kannattaa ottaa seurantaan. Ja seuraava luento on sitten 27.10. Olinhan mä oikeassa? Okei, mä olin oikeassa. Eli 27.10. sama kellonaika, sama viikonpäivä, sama paikka. Ja silloin on teemana energia ja asuminen. Ja mä haluan vielä tähän aiheeseen liittyen, tämä ei ole nyt mikään Polarin mainos, mutta mä hommasin tämmöisen aktiivisuuskellon viime talvena, kun mun puolisoni, joka siellä istuskelee, on jankuttanut mulle vuosikaudet, että pitää kävellä ja pyöräillä, siitä ei ole mitään hyötyä, että sä menet kuntosalille, jossa istut muuten vaan paikoillaan. Ja mä hommasin tämän aktiivisuuskellon, ja siis tämä oli myös sellainen asia, että mä oon tavallaan aina järjellä tiennyt, että niinhän se on, mutta vasta kun mä hommasin tämän kellon, joka näyttää mulle niin kuin prosentit päivittäin, että kuinka paljon tulee sitä aktiivisuutta, niin mä huomasin sen hyvin konkreettisesti, että vaikka mä menisin salille ja tekisin kuinka rankan treenin, mutta jos mä en vaikka kävele yhtään päivän aikana, niin mulla ei tule prosentit täyteen. Ja tää on vähän semmoinen niinku hauska peli, kun joku pelaa sitä Pokemon Gota, niin mä aina sillain, niinku, että no, mä vien tämmöisen pienen pyrähdyksen kävelen, ja mä nyt vähän noita pyykkejä laittelen, että siinäkin tulee liikettä, niin sitten tulee prosentit täyteen, että se on vähän sama kuin pelaa jotain peliä, että jee, taas on yksi niinku taso saavutettu, että kyllä se kävely ja pyöräily kannattaa. Mutta hei, kiitos meidän vieraille, kiitos yleisölle, ja lokakuun lopussa sitten energia ja asumista. Yes.